Kisa oli vaikea alussa, mutta tuntui, että loppuun kohti sai hommat taas kulkemaan normaalisti. So, what will be your preparation towards Tokyo now? Meillä on yksi kisa, eli Suomi-Ruotsi maaottelu, ja sen jälkeen mennään valmistavalle leirille ja sitten Tokio. Did you learn something new in Silesia? How did you feel during competition? Täällä oli todella upea tunnelma ja hyvä kannustus ja kaikki, niin en mä tiedä, tää oli hieno kyllä paikka kisata. And what are your ambitions towards Tokyo? No kyllä sieltä mitallia lähdetään hakemaan, että siihen on tehty kaikki mahdollinen, että sitä kohti. Perfect, thank you very much. Kiitos. Kiitos.